Suomen ehkä suurin tekki-youtubettaja Iotech teki videon musta, missä roustataan mun pelisetup-videota ja pelisetuppia. Nyt tässä videolla me reagoidaan siihen videoon. Mulla ei tullut pitkään aikaa omia videoita, mutta ei se mitään. Nyt ainakin saadaan tällainen pihalle. Ja varmasti käydään vielä lotaa läpi tuohon Assemblyihinkin liittyen. Tämä video tosissaan julkaistiin Assembly-viikolla, eli sen takia mä teen tämän vasta nyt viikko jälkikäteen. Mutta tää on vähän huolestuttavaa, täällä on 39 000 näyttökertaa tällä videolla. Niin ei mitään. Moi, mun nimi on Sampsa Kurri. Paljon on tullut kyselyitä taas roustausvideoista, ja siellä on muutamaa nimeä ehdoteltu. Sitä on aika pyydetty sarja vai? Aha. Eniten varmaan tänä vuonna on tullut kyselyitä, että roustaa Miikon 2023 Unelmien Gaming Setup. Ja Miikohan tosiaan tekee videoita Gigantille tonne TikTokiin ja sitten myös tänne YouTuben puolelle. Ainakin kuvan perusteella, ennen kuin nyt tätä videoa on katsottu, niin näyttää varmaan aika viimeisen päälle laitetulta kokonaisuudelta. Mutta tuttuun tapaa reagoidaan videoon ja katsotaan, jos sieltä jotain mainittavaa tai roustattavaakin löytyisi. Okei, ennen kuin aloitetaan video, niin ennakkoon mä veikkaan, että kakkossetuppia tullaan dissaamaan ihan puolella. Ja sitten niin tulee paljon sanomista tuosta summasta 15 000 euroa. Katsotaan gaming setup vuosimalle. Siellä on näköjään kokonainen huone sisustettu tälle pelaamiselle, joten kyse ei ole vaan setupista, vaan ihan pelihuoneesta. Työhuone. Mä puhun kyllä pelisetupista videolla. Gaming setup. No niin, siinä näkyy nyt koko setuppi isossa kuvassa, joten pysätään tähän ja katsotaan vähän mistä on kyse. Eli kolme näyttöä. Siinä näyttäisi olevan nyt sitten kaarevat näytöt kyseessä. Saadaan tommonen immersio tuohon ympärille. Paljon työskentelyalaa. Siellä on jonkin sortin järkkäriä kuvaamassa. Saadaan laadukasta webbikamerakuvaa. Ilmeisesti tässä nyt kuvataan tämän pöydän ääressä noita Gigantti Gamingin videoita. Siellä näyttää olevan Blue Yetin mikkiä, Blue jalustassa, joo, joten eli tuommoinen sisällöntuotanto on ihan niin kuin kunnossa. Tietokone näkyy tuolla oikealla, siellä on ainakin kaapelit linjassaan, ikkunaa, valaistusta. Muutenkin valaistus näyttää olevan vähän sama henkinen kuin meikäläisellä tässä pyörävajassa, joten pisteet siitä. Sitten tuolla on noita äänieristys palasia. Noitahan meillä on vähän samantyyppisiä IoTekin tuossa kuvaussetissä ollut käytössä vihreänä. Näytöt jalustoissa, joten paljon pöytäalaa niiden alla. Siellä näyttäisikö olevan tarvikkeet. Kaksi puhelinta. Siinä on varmaan olisiko oma luuri ja työluuri. TKL-näppäimistö. Onko siinä kaksi hiirtä? Sitten toi hiirimat näyttää vähän pieneltä ehkä. Missäs on deskmat hiirimatto? Eikö se ole vähän enemmän nykypäivää? Vähän pieneltä näyttää toi, mutta pieni hiirimatto. Mä haluan, että tää mun puupöytä näkyy. Sen takia mä haluan semmoista XXL-hiirimattoa. Nyt siirryttiin käsivaralta kuvaamiseen ja Setuppi unboxing. Tarkennukset ei nyt Setuppi ja sitten vitriin. No, joo, kameri vähän mokas. Kaveri ei pysynyt mukaan. Kaaminen vaikea pysyä perässä, mitä tässä nyt on niinku edes esitelty. Vielä. Toi pointti on hyvä. M-kirjaa Nanoleaf Sonic-valoista tehtynä. Toi näyttää tolla siistiltä tossa webcamin taustalla, mutta tullaan tähän pääsetuppiin vielä myöhemmin. Joku kummaa tolla puolella. Esittely nyt näköjään aloitetaan huonekaluista. Siellä on joku vitriini, mihin on nyt keräilty sitten näyttää olevan. Joo, skippaa vaan. Ei se ole kiinnosta kuitenkaan nää. Kunnosta löytyy ikkuna edes tuuletin, eli ikkuna auki tuuletin päälle. Puhaltaa kylmä ilmaa talvisi kätevää. Tää on ihan järkyttävä ruma tää tuuletin, mutta se maksoi joku ehkä 10 euroa, eli ajaa asti. Tumpnailissa 15 000 plus euroa Unelmien Gaming Setupia. Videolla esitellään tosiaan 10 euroa jalkatuuletinta, mutta arvatkaa, missä jalkatuuletti on nyt. Siellähän se. Ihan ymmärrän, joo. Se on kaiken ruma. Dysoni tulee se jossain kohtaa tilalla. Sattuu paljon tuotteita esiteltyy niitä. Olisiko siihen joku lasi unohtunut joskus ja maalit lähtenyt? Paljon tuotteita esiteltyy. Toi Ikea on tommonen kirjaimellisesti halvin pöytä, niin ei ihme, että on näyttää ihan hirveät kyllä. Niin, noin. Sekä YouTube että TikTokia samaan aikaan unboxing-videot. Voiko tätä kätevämpää enää olla? Ihan kätevältä kuulosti ja just tuossa sisällöntuotannossa, mitä helpommaksi se vaan itselleen tekee, niin sitä tuottavampaa homma yleensä on. Tän vierestä löytyy oli hetken aikaa paikalla tai kuvannut. Ja nyt jos mietitte, että minkä takia toi on niin täyteen tungettu ja tuo reunassa pienellä pöydällä toi kakkosetuppi. Tää on tyttöystävällä käytössä, voidaan pelata sitten samaan aikaan. Tyttöystävällä käytössä tämmönen minimaalinen tila ja nurkkaan ahdettuna. Miiko, ei näin. Kuuntele nyt loppuun, herra jumala. Joo. Näppäimistönä ensimmäiseksi löytyy SteelSeries Apex Pro Mini, langallinen. Hiirimatto survattu puoliksi näytön ja tietokoneen alle ja näppäimistökin puoliksen päällä. Eihän
et osaa pystyä edes mitään pelaamaan. Hyvin toimii Minecraft, ei ole tullut kertaakaan valitusta, että ei olisi tarpeeksi tilaa. Tämä kone täyttää 23. helmikuussa 10 vuotta. Tämähän nyt oli ilmeisesti se tyttöystävä tietokone. Samson, mua muuten häiritsee, että miksi sä et kato fullscreenia tätä videoa, miksi katsot tätä studiotilassa? Eikö se olisi paremmin näköinen tässä lopullisessa videossa, jos katsoisit fullscreenin niin kuin minä? Eli se on palvelu aika. No niin, nyt päästään. Nyt tulee sanomista muuta. Kunnolla. Tämä on nyt sitä, mitä useasti näissä setup-videoissa toivoisi enemmän, mutta on aika vähän ollut näkyvissä. Eli käs. Jos nyt jotain edistystä on tapahtunut 10 vuodessa, niin johtojen hallinta on ainakin vähän panostettu. Ai sitten näyttäisi olevan prosessori jäähyvaihtunut Intelin vakiosta tuommoisen, onko toi Cooler Masteri Hyper, onko tuuletin pistetty takapuolelle. Sen takia, että muistit blokkaa ne. Toivottavasti toi tuuletin nyt ainakin on sitten imuasennossa. Tuo näyttäisi 2013 olevan toi takatuuletin puhaltamassa ilmaa tuolta takaa sisälle. Se tuuletin on yleensä tarkoitettu siihen, että toi takatuuletin puhaltaa. Ah, niin mulla on tuossa vanhassa koneessa tuuletin on väärin päin tuossa alun perin. Ei helvetti, mä en ole ikinä tajunnut sitä silloin. Onneksi mä oon fiksannut sen. Malleja, ei jos SLI-siltaa siinä. On ollut aika hyviä pitkään. Siellä löytyy nykyään ikkunapaneeli ja LED-valoa. Korei vitonen 3570K alkaa olemaan vähän jo aika. Se on 10 vuotta vanha, kyllä. GTX 770 ja Radeon 7870. Nyt on kyllä mielenkiintoinen näytönohjaajan konfiguraatio. Kertomaan tarina, minkä takia siellä on kaksi eri näytönohjaajaa. Toinen on AMD, toinen on Nvidia. Tosta varmasti on tullut valtavasti kommentteja, mä en ole vielä ehtinyt tämän videon kommentteja katsoa, mutta siis koska mä päivitin aikoinaan, ostin kaverilta tuon Nvidian GTX 770 näytöohjaimen, ja mulla ei ollut mitään paikkaa sitten, kun mä siivoilin näitä kaappeja, mihin mä laittain sen vanha AMD-näyttiksen, niin hei, siellä on koneessa tilaa, laudetaan sinne niin. Ja ne on ollut siellä päällekkäin pitkään, se ei vaikuta niin paljon, mitä voisi pelätä siihen lämpenemiseen. Ja käytännössä on ollut niin, että se AMD pyörittää sivunäyttöä ja sitten se Nvidia niin pyörittää päänäyttöä. Ei vaikuta oikeastaan mihinkään muuhun kuin, että sähköä kuluu enemmän. Teho sillä ei saa silleen isosti mitään merkittävää. Ero. No niin, ja nyt on se aika, miksi klikkasit tähän videoon. No niin. Läpi mun päässä vihdoin. Ja mainokset! Eiks täällä ole premiumia? Come on, YouTube Premium, pitää olla. Ei kannattaa pyytää. No pöytä on nyt ainakin kunnon kokoinen, tosin onhan tuota roipettakin tuossa pöydällä aika paljon. Mutta se on ihan hyvä, että on kunnolla tilaa, 3 näyttöä, sun muut. Pikkasen on eri kaliberia tää pöytä, mikä siellä nurkassa oli paremmalla puoliskolla. Erilaiset jalat, ja nykyään tässä on 5 kappaletta Ikean tämmösiä rullajalkoja. Ideana oli alun perin se, että tätä pystyisi helpommin liikutella noiden piuhojen takia, eli piuhat saas. No niin, siellä näkyy nyt kaapelihallintaa, hyvin blurrisena, mutta kuitenkin. Eli siellä on niputettu nyt oikein urakalla kaapelia pois näkyvistä, ei ole piiloteltu minkään rahien tai muiden taakse, joten näkyy kyllä toi noin siisteys, tavoitteellisuus ja jonkin sortin ammattitaitokin tässä kokonaisuudessa. Niin. Kakkosetupin takana on myös samaa LED-listaa, mutta se on rikki jotenkin. Ne ei vaihdu ton appin kanssa toisin kuin tässä. Eli mä en tiedä, mitä mä oon hajottanut siitä. Sen takia siellä puolella on nyt vähän vähemmän valoa kuin mitä mä haluaisin. Tyttöystävällä on vielä pimeä se nurkka. Tulee sanomista joka hommista. Siellä on 3 samaa näyttöä, joten tää on varmaan mietitty, että saadaan symmetrinen kokonaisuus. Joo. Ja kuten tästä näkee, niin mähän on allerginen piuhoille. Mä vihaan sitä, että kaikilla YouTubettajilla esittää aina, että he on siistinyt heidän setupiin ja väittää, että se on siistin näköinen. Mutta laskakaa tästä, montako edestakaisroikkuvaa johtoa näette tällä hetkellä? Joo, täytyy antaa kyllä peukku, on kaapelihallinta kunnossa kokonaisuudessa. Tässä kohtaa mä oon katsottu 11 minuuttia tätä videota ja siis montako roastia ootte itse laskenut on tullut? Silleen niinku aitoa roastia, että joo, että mun tyttöystävä on vähän vähemmän tilaa, koska se pelaa tossa silleen kerran kuussa ja se on kasattu jämäkamoista ilmaiseksi. Mä oon antanut kaikki ne kamat hänelle käyttöön, niin ei ole niinku se oikeet roastia, missä oikeasti dissataan jotain tässä huoneessa, niin ei ole tullut vielä, että on mä vissiin ihan jotain hyvin suorittanut. Eli voi olla, että tänä vuonna ainoa päivitys, minkä saattaisin tehdä, ne olisi uusi mikrofoni. Dynaaminen mikrofoni vaan hankintaa, kuten esimerkiksi tämä Suren MV7 on aika hyvä valinta. Soitsa saapunut mulle, joo. Tästä löytyy 10-paikkainen jatkojohto, minkä mä vetän nippusiteillä kiinni, jotta se pysyy tuolla. Tietenkin tässä on tämmönen vähän isompi läjä. Mä en yksinkertaisesti mahtunut tänne paremmin. Tässä on aika hyvin käytetty aikaa ja energiaa kyllä tässä etuupi selittämiseen, joten sinällään ihan kyllä hyvin
pitkä videohan tämä itse asiassa on 19 minuuttia, mutta jos nyt tätä rupeaa katsomaan ja tästä on kiinnostunut, että millainen on toteutettu jotkut asiat, niin hyvin selviää. Sitten kyllä. Aikaisemmin mulla meni se ruma piuha tästä näppäimistöstä tosta poikki, mutta mä sain viimeisimpänä porattua reijään tohon. Ai vitsi, toi on muuten siistin näköinen. Jäi todella puhtaaksi. Ja kyllä menee nyt tuonne pöydän alle, niin tää näyttää lähes langattomalta tää näppäin. Tuonne se uppoo. Tässä on yksi ongelma, mä ehkä porasin ton vähän liian lähelle tätä reunaa, niin tää näppiksen ehkä sentti tonne päin. Tää nyt kuulostaa kyllä vähän erikoiselta ratkaisulta. Siis mulla nyt itselläni ainakin, jos mä pelaan tai käytän hiirtä näppäimistöä, niin kyllä mä nyt niin kuin aika dynaamisesti liikkuu tää näppäimistö tässä jotenkin koko ajan. Se, että sulla on tommonen kiinteä reikä keskellä pöytää, pakottaa sut käyttämään sitä näppäimistöä aika lailla samassa kohdassa, ja niin kuin tosiaan tämä nyt totesikin, että tämä nyt on todella lähellä tätä pöydän reunaa. Toi ei nyt ehkä ergonomialtaankaan ole enää paras mahdollinen ratkaisu, kun tässä nyt on astuttu jonkinnäköiseen johdottomuuden suden kuoppaan ihan omiin päin. Kyllä se on itse asiassa mulla toiminut nyt melkein vuodään todella hyvin, eli ei ole mitään ongelmaa, koska mulla on kädet aina näissä käsinojien päällä, eli siitä mä saan sen ergonomisen asennon. Mä en niinkään makaa tossa pöydän päällä, niinku vaikka jotkut CS-pelaajat. Purulla. Se video on varmasti mennyt koko video ajan. Niin vähän skippaillaan, ja tulee liian paljon kaikkea turhaa. Kyllä mä ymmärrän silleen, että aika pitkä video toi alkuperäinen. Tästä se löytyy. No niin, Fractal Designin koteloa näyttää oleva siellä Asuksen ROG Strix näytönohjaanto oli Corsair. Älä nyt arvaa, kun mä lukee kohta siinä ruudulla. Ei mä mitään osaa, mistä se tietää. Mä varmaan aina onko kirjoittanut siihen ruudulla. Eli tää on custom kone kasattu alun perin 2019. Kotelolla toimii Fractal Designin R6 Blackout, mutta löytyy Corsairin QL140 tuulettimia. Nämä on omasta mielestäni hienoimmat LED-tuulettimet, mitä tehdään. Pohjalla on vielä kaksi vanhempaa Corsairin LED-tuulettimia. Mulla on yhtä 8 kotelotuuletinta. 4 puhaltaa sisään, 4 puhaltaa ulos. Mutta tosissaan, neste jäähdytetty Intel i9-9900K. Okei, vähän old school. Old school prosessori. Old school. Mä sanoin, että se ostui 2019 se kone. Ehdottomasti päivityskohde. Näytön ohjaaminen toimii RTX 2080 Ti. Moni on sanonut mulle tämän vuoden ja viime vuoden aikana, että miksi et päivitä 4000 tai 3000 sarjaa, mutta se ei ole vielä se hyppy oikeasti niin iso kuin mun tarvitsisi. 4090-sessäkin on ollut kaiken maailman ongelmia, eli katsotaan, että milloin mun sitten oikeasti tarvitsee päivittää tää. Mulla saattaa olla joku kuva tuolta koneen takaa, mutta nyt mä en sitä avaa, koska... Noniin. Nyt tulee onhan sitä siinä. Tästä. Kyllä siinäkin ihan yritystä on niin hyvin kuin tähän koteloon pystyy kaapelihallintaa tuolla kaapelimäärällä ja noilla RGB-tuulettimilla. Ihan hyvin on nipussa. Mä en saisi tänään takas kiinni, mutta piuhat näyttää tänne ulos päin niin hiisille kuin voi olla, mutta toisaalta palata ei missään nimessä. Palataan seuraavalla videolla. Moi moi. No niin, semmonen oli Miikon 15 plus e-setuppi. Tässä nyt oli koko varmaan huoneen irtaimisto laskettu tuohon summaan mukaan ja menty sillä. Tietokone itsessään nyt ei tosiaan edustanut kovinkaan uusinta uutta, eli siellä oli 9900K, 3/4 sukupolveen vanhempaa prosessoria, sitten oli RTX 2080 Ti, pari sukupolveen vanhaa GeForcea, joten siellä tietokoneen puolella nyt löytyisi tosiaan päivitettävää, mutta kuten hän nyt sanoikin, niin ehkä ajaa asiansa ja todennäköisesti ehkä vähän vähemmän sitten pelikäytössä ollut. Joo, siis tuosta koneesta justiin saat 2019, kun mä sen ostanut alun perin, niin ideana oli, että se olisi mulla käytössä 5 vuotta. Ja nyt on käynnissä 4. vuosi 2023, eli ensi vuonna, jos kaikki menee hyvin ja budjetti kestää, niin olisi tarkoitus ostaa kokonaan uusi kone. Ja käytännössä kaikki osat, mitä mä oon katsellut, mitä on julkaistu, niin on tullut tänä vuonna ulos, eli ensi vuonna niin olisi laadullinen paikka sitten päivitellä. On tullut uutta versio tuulettimista, noista LED-valoista, parempaa prossua totta kai, ja sitten se noin uudet näytöohjaimet, 4090, tai sitten, jos ensi vuonna julkaistaan 4090 Ti, niin ensi vuonna on täydellinen aika sitten vihdoin päivitellä vähän uutta rautaa, niin sanotusti. Hyvin suunniteltu kokonaisuus. Todella siisti, just kuten nämä oli tosi moneen kertaan mainittu, että johdot häiritsee ja ne oli kyllä työstetty piiloon ja sitä johtoahan tuolla kaikesta oheistarvike- ja valohässäkästä johtuen oli todella paljon, joten ne oli nätisti piilossa. Se kakkosetuppi nyt oli vähän siellä nurkassa, ehkä vähemmässä roolissa, joten tämä hänen oma
oma setupinsa nyt oli se varmaan se, mihin oli panostettu enemmän ja pääroolissa. Ja jos siihen nyt keskitytään, niin 3 näytön setuppi, iso custom pöytä, tilaa on. Tämä oli vähän erikoinen ratkaisu mun mielestä, tämä näppäimistön sijoittaminen ja reikäpöydässä ratkaisu. Vähän jopa ehkä turhankin kiinteesti on näppäimistö mun mielestäni siinä sitten käytössä. Kamerat, valot, mikit, kuulokkeet, kaikki sinällään niin kuin ihan kyllä tuossa kunnossa. Ja tämä nyt tämä pieni hiirimatto ehkä nykypäivänä on vähän enemmän nykyään on tosiaan tätä deskmat-kulttuuria. Mutta kuten video sanottiin, niin tämmöisistä niin kuin parista edellisestäkin näissä roustausvideoissa esitellyistä kokoonpanoista, niin varmasti saa ajatuksia, ideoita. Jos aihe kiinnostaa ja oman työpisteen ehostus on mielessä, niin ei muuta kuin ottamaan vinkkejä ja rohkeasti vaan omaan käyttöön näitä. Mutta semmoinen video tällä kertaa, semmoinen oli Miikon 15 E-plus gaming unelmien setuppi. Jos tykkäsit videosta, heitä yläpeukku, jotain muuta taas seuraavalla videolla. Moro! Aika mielellä roustilla kyllä päästiin, että vaalea paahto oli kyllä tämä. Joo, hei kiitoksia Samps, että katsoit mun videon ja oletettavasti en tiedä tykkäsitkö videosta, mutta ainakin setupista tykkäsit. Video oli varmasti sun maku vähän liian pitkä. Tuosta 15 tonnista mun pitää vielä siihen puuttua, että minkä takia sanon 15 tonnia, niin se on siis laskettuna, että kaikki tässä huoneessa olevat jutut ostohetkellä OVH-hinta. Ja siitä se tulee, ja siihen pitää saada totta kai aina mahdollisimman iso luku, jotta se kuulostaa paremmalta sitten siinä titlessä, ja sen takia se kuulostaa tässäkin videolla paremmalta, että 15 tonnia. Jos se lukisi vaikka 3 tonnia, niin ehkä tämä kiinnostaisi. Eli semmoiset pienet defenssit tänne. Luetaan vähän näitä kommentteja vielä, tämä varmasti hakutaan mut ihan pystyyn, niin nää on sitä oikeata roastia sitten. Vuoden vuokratkin laskettu mukaan setupikustannuksiin. No melkeinpä. No ei. Vaikea ymmärtää RGB-valoja pelituolle. Ja ihan ymmärrettävää, mutta nyt se nyt on paha, kun mulla on kaikki RGB niin päällä maksimiasetuksella vielä tässä taustalla. Mutta nää saa kaikki pois. Ja mä en todellakaan istu täällä niin, että mulla on kaikki nämä valot niin hohkaamassa silleen 27, kun mä tässä ihan töitä teen. Et päivisin mulla on ehkä tuolla näytön ja pöydän takana oleva valkoinen ledivalo, kaikki muut kiinni. Ja sitten ikkunasta paistaa vielä aurinko. Niin ei täällä niin ihan sellaisessa, tällaisessa luolassa istuta aina. Aika what the fuck moment, kun lopulta itse kone on joku alle 1000-arvoinen RGB-oksennus. Vitsi, kun tällaisen olisi silloin 2019 saanut tonnilla, niin mulla olisi 2 näitä koneita. Tai jopa 3. Emänän setuppia voisi vähän päivittää varmaan. Joo, kyllä. Eli siis totta kai tämä kone menee sitten hänelle, kun mä itselleni uuden ostaa. Että en mä tästä ero hankkii. On rahat sijoitettu hitusen väärin asioihin. No, se voi olla, se voi olla. Jäin odottamaan sitä roustausta. Juke, same. Kevyellä päästiin. Mielikuvitus tyttöistä, eli kelpaa vähän huonompikin setuppi. Kiitti, Almari, kiitti. Tuolla setupi voisi heittää saman tien serriin ja hankkia se oikea unelma gaming setup. Muistakaa, että tämä on mun unelmien gaming setup, eli tässä on kaikki, mitä mä oon aina halunnut. Sä saat olla aina, totta kai, eri mieltä. RGB-oksennusta aivan liikaa. No, mä ymmärrän, siinä oli aika ymmärrettävää, että siitä tulee eniten kritiikkiä. Eipä taida olla enää lähellekään 15K, ei missään nimessä tällä hetkellä. H15K. Tyhmää porata reikäpöytää. Sitten kun vaihtuu näppissä, paikka tarvitsisi olla eri kohdassa. Niin, mutta tää pöytä ensinnäkin, tää pöytä on vanhempi kuin toi toinen kone. Tää on 11 vuotta vanha. Tää pöytälevy ei todellakaan lähde tästä enää niin uusia käyttöön. Sen takia mä tähän porasinkin tän ja vasta tänä vuonna, enkä yhtään aikaisemmin. Ja siis tää on täysin keskellä tätä näppäimistöä ja tätä näyttöä. Mä tuun aina käyttämään TKL näppistä, ja toi on täsmälleen keskellä silloin TKL-näppiksen kokoista näppistä, toi reikä, niin kyllähän se ajaa asiansa sen takia ihan täydellisesti. Parhaat pelikuulokkeet, joiden nimessä on sana peli. Parempi kuulokkeet pelaamiseen löytyy kyllä. Parhaat pelikuulokkeet, ei parhaat kuulokkeet pelaamiseen. Eli totta kai siis löytyy noita studiokuulokkeita ja muita, mitkä on parempia. Ei, sitä en lähde kieltämään. Voitko roustaa sun oman setupin? Pitäisikö itseasiassa niinpä, että mä roustaisin Samsung setupin? Toivottavasti sieltä löytyy joku esittelyvideo, koska se voisi olla seuraava idea. Sanotaan näin, että 2000 likeä, niin mä teen sen. Jalkatuulet on ollut kovassa alessa, jos kympillä irron. Siis tonni jalkatuulettimen OVH-hinta on yli 50 euroa. Et ei siitä paljon alennusta tarvitse irtoa, että sen kympillä saa. Naiselle samanlainen setupi. Kuule, hän ei tee työkseen videoita 8 tuntia päivässä niin kuin minä, että voi mennä rahat vähän hukkaa siinä vaiheessa.
Tuon verran rahaa laitettu ja ei ole laitettu upsiin kiinni. Eli siis ylijännitesuojaan. Mä asun kerrostalossa, ei ole ylijännitesuojalle minkäännäköistä tarvetta tietokonelaitteille. Silloin kun mä asuin vielä Rivarissa, niin silloin mulla oli ylijännitesuoja kaikissa noissa jatkojohdoissa. Itse asiassa kyllä toi musta mun mielestä siinä on. Siinä mustassa isossa 10-paikkaisessa on mun mielestä ylijännitesuoja. Mutta siis kerrostalossa on itsessään ylijännitesuojat. Eli kerrostalossa, jos asut, niin chanssi siinä, että laitteet hajoaa salamaiskusta on lähes nollaa. Pojalla on pienet unelmat. Eikö se ole hyvä? Ei tarvitse katsoa, turha se vaatii niinku liikaa. Mua kiinnostaa paljon kyseinen tyyppi oikeasti itse maksanut, eikä saanut töiden puolesta. Sanotaan näin, että alle 2000 euron edestä OVH-hinnalla on saanut tavaraa töiden puolesta. Kaiken muun on itse ostanut, vaikkakin gigantista suurin osa. Eli kyllä aika paljon omaa rahaa mennyt kiinni, vaikka näistä jotain alennuksia tai ilmaisia juttuja on myös saanut. Voisiko vetää, että kaksi näyttöistä voisi olla käytössä esimerkiksi Blenderen, ei missään nimessä. Siis se on ainoastaan, että se on helppo säilyttää sitä toista näytöojainta. Alkanut pelaan 2010 ja jäbä on suoraan syvässä päässä. Vittu mitä paskaa. Miksi minä en ole päässyt tommoseen vaikka pelannut sitä 90 tai... Syvässä päässä, onko tämä nyt niinku kehu, että mulla on niinku hyvä setuppi vai että mä oon niinku hurahtanut ja seonnut täysin. Tästä huomaa, ettei tää tiedä pelaamisesta yhtään mitään. Tällaiset kommentit, mä haluaisin paremmat niinku perustelut, miksi hän sanoo näin. Mun vierekkäisten pistorasioiden sulake on salee sama. Ei tollas kämpässä vedetä eri syöttöä vierekkäisille rasioille. Tää on muuten aika varmasti täysin totta. Mutta vanhassakin kämpässä se toimi niin, että laitto vierekkäisiä, niin sitten toimi. Mutta jos laitto samasta, niin sitten sammu. Kokeilin meidän pari kertaa tarkoituksella. Eli se menee samasta sulakkeesta, mutta joku jako tai systeemi siinä on, että se ei silloin sulaketta yli vedä, että en osaa sanoa miksi. Hyvin toimii. Noin ankee valaistus. Ankee. No vitriini Warhammer lisää puolet huoneen arvoa. No se on muuten oikeasti yksi kalliimpi juttu, mitä mä omistan. Mikä tuossa muka maksaa 15 000? No ei mikään nykyään, mutta mä tiesin itinkin tarttuisin. Hieno seto, mutta vähän turhan paljon hifistelyä. Pitäähän sitä nyt olla vähän hifistelyä. Kyllähän kaikkiin niin kuin bemareinkin hankitaan vähän hienompaa, isompaa subbaria ja parempaa nahkapenkkiä, niin miksei tähänkin setuppii. Sama asiahan se on. Silmät sulaa noista RGB-valoista. Älä katso tätä videota. On muuta paljon valoja. Loppun rahat kesken tuuletuksen kohdalla. Ah niin, se tuuletin. Mulla on tällä hetkellä käytössä tuossa tuo isompi niin ilmastointilaite. Ja mulla on jossain kohtaa Dysoni tänne tulossa. Se ei ole niinku prioriteettilistan kärjessä. Noilla seinälevyllä, eli akustiikkapaneelilla, ei ole mitään tekemistä äänieristyksen kanssa. Ei olekaan, niitä on aivan liian vähän. Niitä pitäisi olla vähintään 3 kertaa enemmän, että niistä oikeasti olisi mitään hyötyä. Mutta mä tiedän sen, ja mä oon ostanut ne, ja muistaakseni sanoin siinä videollakin, että ne on ostettu puhtaasti ulkonäön takia. Että ne näyttää siistiltä, jotain piti keksiä tuolle seinälle tuohon näytteen yläpuolelle. Ei oo mitään tekemistä, ei paranna tämän mikrofonin laatua, eikä oo tarkoituskaan. Kun sehän oli sen tyttöystävä, niin eihän sitä varmastikaan käytetä niin paljon. No niin, yksi ihminen ymmärtää pointin. Naisten nurkka aivan liian iso tabletti siivouskomero ovessa riittäisi hyvin. Joo, justiinsa. No en kommentoi tuo mitään. Jäi häiritsemään, kun ei penkkiä näyttänyt. Tää penkki on kilpailijan merkki, niin mä en saa sen paremmin näyttää missään videolla, vaikka sen nytkin istun. Mutta ei hätää, uusi on tulossa jossain kohtaa. Ei mitään, semmonen roasti oli siinä. Aika kevyellä paahteella päästiin, ja isommat sedit tosissaan tuli noista asioista, mitkä on muuttumassa. Mä en muista sanoa, kun mä tossa videolla... Mutta mä oon uusimassa kaikki nämä pöydät tässä mun pelihuoneessa. Tää vaihtuu pikkusen järjestys ja tulee enemmän pöytätilaa, vähemmän lattiatilaa. Ja sillä kohtaa totta kai tässä kakkosetupista tulee paljon isompi. Siihen tulee muun muassa tämän pääsetupin kanssa niin molempiin sähköpöydät. Eli se olisi ideana tehdä aikaisintaan tammikuussa. Tänä vuonna on vähän huonosti pitänyt se, että en osta tähän setupiin mitään. Pieniä muutoksia tänne on tullut ja lisäyksiä. Mutta muuten päästään kevyellä ja ei mitään. 2000 likeä, niin mä roustaan Samsung setupiin. Kiitos katsomista. Moi moi.